No niin ja morjesta vaan kaikille ja tänään kutaan teille uutta videota. Tässä videossa päätään kerran FIFA 22. Ja tässä videossa tullaan avaamaan nämä 385 plus rated Rare Player -pakettia, mitkä viimein tuli varmaan viiden päivän jälkeen, kun ne niinku piti tulla, niin nyt kaikille pitäisi kai sitten ne tulla. Ja otsikossa lukee, että mä päkkäsin joku yli 450 tonnin pelaaja ja se pitää aivan paikkaansa. Eilen mä päkkäsin Märkii Matchups-palkinnoista 450 tonnin pelaajan, sitten mä en vielä kerro 450 tonnin yli pelaajan. Mä en kerro vielä mikä se on, mutta saatte nähdä sitten näiden pakettien jälkeen. Mulla on kaksi näitä muuta pakettia sitten nämä paketit. Ja lähdetään avaamaan näitä ja tosiaan se oli siis tradeable-paketti se, missä mä sain sen minkä siis 450 tonnin yli maksavan pelaajan. Ja se oli aika hullua. Mä varmaan myyn sen, mutta kertokaa kommentissa, kun näette sen klipin, niin mitä mä teen sillä. Mutta otan toi tonne ja Brasilia vaikka sitten noin. Okei. Ja tosiaan siitä nyt on perjantai ja nää piti tulla siis viime perjantaina. Eli tässä nyt on 7 päivää aikaa, kun nää piti tulla, tai 6 ja vähän alle 7 päivää kuitenkin, niin. Niin nyt tää sai vihdoin sen nää 385 plus pakettia ja näitä avaamaan nämä ja katsotaan mitä jotenkin tulee. Mä en usko, että tää tulee yhtään mitään, ei mua näin kuin kiinnosta. Just tätä mä tarkoitan. Taulu, 85. Voi perhana. Ekas tulee Ilkay Gündogan. No joo. Kuten mä sanoinkin, niin ei mä niinku näistä mitään semmoista niinku erikoista oota, koska nää on silleen. Nää on vähän silleen niinku. No hei! Headlines Barella. Nice. Eihän tää maksaa kai mitään uskoisin, koska kaikki hinnat on tippunut, mutta Fodderia, 90 rated Fodderia. Joo. Näistä ei kannata siis niinku iloita. Plus, en mä muutenkaan tos iloita, siis, kun ei toimi mitenkään mun tiimiin. Ja sillä viimeinen tämmönen paketti, lähdetään katsomaan mitä täältä oikein tulee. Ja 88 plus Walkout. Kevin De Bruyne, ei. Olisikaan, ei kun voiko se olla, mä en tiedä onko se toty, ei taida olla. Mutta joo, ei se voi olla, kun sehän on, no joo, kuitenkin Lukaku. Romelu Lukaku sieltä tulee vielä, eli ihan ok Fodderia, 90 Barella, 88 Lukaku ja 85 Ilkay Gündogan. Kertokaa kommenteissa, mitä te saitte sieltä, joten noin nyt pitänyt tulla kaikille noin 85 paketit toivottavasti. Mutta tosiaan, nytpä tässä kiisasinkin jo, että mä päkkäsin tosiaan semmosen hullun pelaajan, joten seuraavassa klipissä näette, minkä hullun pelaajan mä päkkäsin. Siis, mitä? Mä avasin parhaimman paketin, mitä sieltä Märkii Matchupsissa saa, ei se 50 tonnin paketti, vaan se niinku toiseksi parhain. Se niinku mikä sieltä voi saada yhdestä SPC:stä, kun te tiedätte. Niin mä sain sieltä 96 manen! Mitä? Mitä hemmettiä, mä vaan siis en edes ajatellut, että tästä tulisi mitään videota. Siis mitä? 96 mane! 96 mane! Mä kautin kattoo Footpinista, niin tän hinta on 439 tonnia. Mitä? Hemmettiä! 400 tonnia mane! Oi, ihan sama vaikka onkin heinäkuu, mutta siis mitä? 400 000 kolikon lappu, ja se on tosi paljon tässä vaiheessa FIFAa, siis herranjestas, kyllä nice! Mä en tiedä, tää vois sinänsä pistää Grealishin tilalle myös, mutta en tiedä, siis nättiä, siis kattokaa tätä korttia, 99 pace, 96 dribbling, 92 shooting, 91 passing, ai että, kyllähän tällä kelpaa pelailla. Tai en tiedä, mä en tiedä mitä mä tuolla teen. Mä vähän mietin tossa ja sitten jatketaan. Avataan tää 50 tonnin paketti myös tässä, mutta siis mulla on käynyt näissä. Kattokaa! Siis mitä? Siis Luka Modric! Mikä tää mun tuuri on? Mena. Luka Modric. Katsotaas, Modric. Siis mä en ymmärrä, mikä tää mun tuuri on? Mä en usko, että tää on kahden kallis. En usko. Ei mitenkään ole kallis. Oletan, sen takia mä en ehkä haippaa liikaa. Joo, mä katsoin äsken ton ylimmän 234 tonne, mutta se oli totsi. Joo, 31 tonnia ja näin. Ja siis silti, siis mitä? Me saatiin mane, mä varmaan myyn sen manen tai jotain, koska hinnat tulee tippumaan ja sit mä näin. Mutta tämän mukaan se on 31,5, eli pistää 30 tonnilla, eli sit se myy. Ja mä en halunnut
kertoa, mitä mä muutama oon saanut, koska mä sain aika hyviä. Mä sain 2 aika hulluakin pelaajaa. Ja niistäkin sai, siis näissä pelkästään märkiä matchupsia, että mä sain yhteensä joku 500 tonnia yli, 600 tonnia jopa pelkästään pelaajina. Siis herra jestas, siis mä en ymmärrä, mikä tää mun tuuri on nyt niinku, I don't know. Mä mietin siis, että Manehan vois mennä tän tilalle. Vertailla vähän ja siis, mut sieltä kun Manessa se pitäis, mä haluaisin ehkä myydä sen Mane vaan. Kommentoikaa alas, mitä temmiestä muuten tehdä tälle Manelle? Et pitäis kun myydä tän taas tosiaan 400 tonnia, koska se on kyllä parempi kuin Grealish. Joo, venas. Ne tupla 4 tähen ja Grealishillä on. Pidetäänkin näitä Wickfootia, mä en kyllä skillaile. No, kommentoikaa, jos kumpi teemistä on parempi, mut joo, eli tosiaan sieltä sitten napsahti tota noin toi Manen Road to the Final -kortti, ja siinä vähän kysyinkin, että mitä mä tällä teen, joten kertokaa kommenteissa, mitä mä tällä teen. Mä uskoisin, että tää on fiksua varmasti myydä. Tän hinta on varmaan jo pikkusen ehkä tippunu, joten ehkä taas fiksuta vaan myydä. Mutta, no onks joo, mä myyn tän nyt jo. Eli about, paljon tän hintaa, käydään katsoa nopeesti Footbinista tän hinta, koska mä oletan, että mä katoin niin Grealish ja Manen statsit ei niin paljon eronnu. Grealishilla oli 5 skillit, joka, no ei se muuhun vaikuta, koska mä en skillaile, mutta niin. Footbinista Manen hinta on 420 tonnia, eli pistetään tää 415 tonnia, niin sillä se myy. Mä haluan vaan tästä niinku kolikot nopeesti. Ja näin, 415 tonnia. Jos teidän mielestä toi tyhmää, niin kommentoikaa se vaikka alas, mutta mä nyt voin totta kai hakkeen takaisin, jos mä haluun, mutta mä uskon, että mä en tänään Grealishin vaan tonne. Siinä mä en oo vieläkään pelannut, mutta nyt alkaa Foot Champions, niin uskois, että silloin mä pelaan sitten silläkin. Ja joo. Ja mä päkkäsin kaikista sitä muuta, mutta tässä videossa mä vielä kerron, mitä mä päkkäsin muita pelaajia. Onks tää tässä kyllä näkee, kun mä menen, ei, no oikein toi näkyy. Mutta Manekin tosiaan myydään 415 tonnia. Toivottavasti se myy, koska se on 420 tonnia Footbinin mukaan, niin kyllä se pitäisi myydä kohta puoliin, ainakin toivottavasti. Mutta, joo, eli se päkättiin tänään Mane Barella ja ihan hyvää fodderia päkättiin. Mä pistän noin fodderit sitten joskin vastuunkin paketti SBC:hen ja näin. Että sen säkee sitten, että mihin mä pistän ne. Täällä on, mä tein itse tämmösen 85x, ei kun en oo tehnyt 85x10 pakettia, kun mä en pysty sitä tehdä, kun mulla ei oo totsia eikä informia, niin, joten mä nyt joskin vaikka kyllä teen tän varmaan huomiselle videolle tai jotain tämmöstä, mutta kuitenkin, niin mä voisin lopetella tämän videon tähän, ei tässä varmaan mitään muuta. Mä menen varmaan jostain tekemään ton, koska mulla on kolikoita kuitenkin käyttävänä, niin käyn ostamaan joku jonkun informia, teen sitten tekee ton 85x10 paketin ja näin. Mutta kuitenkin, mä lopetan tän videon nyt tähän, eli kiitos kun tämän videon, muistakaa päästä tykkäämään, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraava videon parissa, moikka, moi!